Nää on näitä, että pitää rapata joko liian nopeeta tai sitten niin liian onkin, hitaa. Mä oon itekin tässä, mä vaan niinku laannut, että kannattaako tähän lähteä. Tää on kuin siisti biitti. Yeah. Niinku... Tää on puoli nopeus. Hei, sulla on huoli hopeus. Mä teet sokeus. Mulla on kultaa, platinaa, kaikkee. Jalo, metalleja, kaaressa, vaikkee. Ymmärtää meikä palaa ku kerosiini. Ne koittaa saada pedon kiinni. Asfaltti soturi. Meikä on se jäbä, jolla oli polettava potkuri kone, joten potkuri homeinen ei oo, se on frees. Parempi, nopeampi biitti olis jees. Koska tähän pitäis räppää jotenkin aika kummasti. Ja tummaksi muuttuu mieteen joka kerta, kun meikä pummasi kahvi. Pummasin sahti, pummasin massi. Pummasin mitä vaan löytyy joka kerta sitä sassi. Pistä siihen säkkiin niin kuin ryöstäjä. Se on asfaltin soturi, jopo loki tuli työstämään. Vaikka hitto yöstämään. Taikka aamulla voidaan kaikki syöstämään. Vaikka alas kluvi rulla, portaat, meikät rullaa, sä konttaat, wow. Hei. Joodaan Rock ja Rudolf, mä alkuun vaan sanon nimet. Mulki juo jalon metalli housuissa jalokivet. Mä rullaan eteenpäin niinku veturi, ikinä ollut mikään peluri, naisten mielestä vaan aika jepulis. In the place to be, ja biitti on ehkä puoli kova. MC Rudolf, check it out, se on lova. Ja bassot menee niin kuin Mr. Boombastic. Bassot pumppaa ainakin johonkin Kiinaan asti. Check it out, tai johonkin vaikka Pariisiin. MC Rudolf, check it out, fakiri, se istuu naulojen päällä. In the place to be, ja laitetaan lisää ääntä. Älä tuu mikkiin häärää, jos sä oot joku aloittelija. MC Rudolf, mieluummin ois nukkumas himas. Mut tääl me ollaan pistää jotain rappi saippaa. Ja tiedät, et silloin särre iskee myös aina. In the place to be, ihme et se ei tullu jo ineen. MC Rudolf, check it out, se on live tänään. Tavasti alla. In the place to be, sen nimi oli julistes karikoiran alla. Mut ei ottanu yhtään egon päälle. MC Rudolf on kuitenkin UGMC, eli ollut mestoilla alusta asti. Tää on vasta lämmittely, eli räpätän alustavasti. Ja check it out, sä voit katsoa mun avaruusalusta. Ei tullut tuplariimiin, mut särre tulee onneksi homman kohtaa seivaa. Se vaan menee eka inkki tatu, se itse vähän lisää leimaa. Se ottaa itselleen sen se jokerit-tatskan. MC Rudolf eläminsensä nettipokeril maksaa. Ja myö ostaa sen lapsen koulutuksen. Pienenä halusin vaan niin paljon saada joulun sukset, mut en ikin saanut, siispä nyt mä liidän luistimilla. MC Rudolf ei vedä fisui uistimilla, vaan vetää raakana ilman mitään blandista. En mä oikeesti dokaa, mä vaihdan ammattia ja bassomainokset lähtee. Oh shit, nyt on New York, nyt on niin kova New York. Check it out. Tällä hetkellä aivan liian kova haippi. Ne teki mun elämästä leffan Magic Mike. Välillä joutunut vähän riisuutuu, mut ei nää yhtään mitään pliisuu viisuutuu. Vaan mä pistän tätä tosi kovi stailii. MC Rudolf aiko omi maikki. Mä otan kaikki nää mikrofonit ja teen niistä joku korun. Sen jälkeen laula teille lorun. Nukutan jengi uneen tai laulan suoho. MC Rudolf, se pitäis olla kuono. Koppa, kun se rokkaa, se on liian poppaa. Check it out, mä teen räppäreistä meetwurstia ja teen niistä soppaa. Ja sit jäädytän ja vien Afrikkaa ja ruokin kaikki nälkäset. Älä tuo mua härnää, jes. MC Rudolf, check it out, tekee härkäsestä kärpäsen ja kärpäsestä härkäsen. Check it out, in the place to be, mä kutsun teidät jälkälle. Ei kun, niin jälkiruualle ja välkälle. Tuukaa leikki mukaan, kun on välitunti. Täällä kävi kundi ja kävi kaksi. Ja tää saiffa just paisuu ihan mahdottomasti. Koska särre tuli taloon, se on niinku hiiva, paisuu taas. MC Rudolf, check it out, in the place to be. Ei hajukaan, mä yritin tohon keksiä tää riimiä, mut ei tullu yhtään mitiin. Mut ei se mitään haittaa, älä heitä yhtään kiviä. MC Rudolf, silloin niin tyhmä nimi. Asfaltti soturi, antaa jengille asfaltti ihottumi. Ja ampu ohjuksi, tässä tulee himmeen torpedo. Check it out, mut se on herkkä niinku joku sudenkorento. Siinä on siivet ja ne väpättää. Check it out, eikä tullu mitään läträämää. Vaikka täällä on märkää, kun on niin paljon härkää. Mut täällä tuu meit härnää tai mitään värjää.
Älä tuu meit väriä. Sä kuuntelet nyt särpää. Sitä aina oot oikein härkää. Eikä jokeri tai kärppää, vaan hitki, hissi. Jengi tuli iski suoraan siihen, mikidi, mikki. Todellakin särpä tuli taloon niinku blondi. Iski niinku joku Suomi hip-hop ydin pommi. Suoraan sun Valtimoon, suoraan sun valtioon. Todellakin ja kamera ottaa iso taltio. Tästä tulee joku, tää menee suoraan Hollywoodiin. Lähtee seuraava Suomi rapin boomi vuosi 2012. Se on tosi iso, iso kiho. Pihalla iso limo. Siellä me kaikki chillataan suoraan meidän trio. Heavy niinku Dio, Cheokki. Da ut. Yeah. Yeah. Puoliks mies, puolis siivekäs, edelleen high, kuvuori kiipeäjä, originaal navetan polttaja, ameban kolkkaaja, yes, eli Sakelle propsit. Soita kopsit, kun tää tiimi, tää on hot shit. Se oli vaan breikki, heitä Heikki, heitä mulle keikki, eli keituu. Se ei oo reiluu, siitä ei tuu mitään sanomista muutenkaan, hei juu. Terveisiä äitille, ei se kuuntele bassoradioa, joten se meni päihin se, eli siis meni käteen, handuun. Homma toituu, meikä ei oo Kevin Tandu, vaan Kevin Costner, eli Waterworld. Homma toituu, boss, jep, eli aika päällikkö, kuuli kun jäätikkö, ei oo mikään ääliö tää sinkkö. Ei ollut mikään sana, homma toituu silti, meikä ei ikää paina, eli pysyy aina nuorena. Meikä pysyy jäävuorena, eli siis fucking coolina iceberg. Hommat hoituu, mistä sun naiseet? Missä ne on, mitenkä vääntelen, homma toituu. Sanoja kääntelen, pää tekee kaiken näköisiä yllätyksiä. Homma toituu silti, et yllä hyksiin. Se on joku sairaala. Tulin tänne ja alan vaan taikinaa vaivaamaan. Me leivotaan tästä sellainen sessio, et se pressi on niin kuin pressi on. Eli Särren pressikortti, ota se essiin, nortti, palamaan sieltä Karibialta, jep, Maria alta, Marian sairaala, kolera alla, sen tiedä mitä sanoja sano, mutta koleroa koneena pannaan, koitan vaan herätä, pitäis koittaa sanat kasaan kerätä, ei pidä pelätä, se on vaan freestyle, sit homma toituu vaikka vittu tiistaisin, vaikka nyt on sitten perjantai, tästä pari sanaa Merja sai. Eli sille leidille terveiset, se hoitaa hevosia, me ollaan ihme nelosia. Vaikka meitä on vaan kolme, eli kolme plus hyvä mielikuvitus, homma toituu nyt. Ja Rudi saa tekstiviestiä, joo. Se ei voi vaihtaa biittiä. Joku oli silleen sanonut, että Jodarock tiputtaa nyt niin kuumaa shittiä, että sattuu oikein pylly pakaran poskiin. Älä koske mun rotsiin, hot shit, se on hot shit tai se on not shit. Eli joko paskaa tai ei oo, mä seison tää omil jaloilla, enkä pysy aloilla. MC Rudo ja jengi vahtoo mulle valoissa. No on silleen, et miks sun Linkonen lähde liikkeelle, on jo vihreä. Älä tuu selittää, että mä haljon kirveen sun tuulilasin. MC Rudo, mikä sillä pauhaa? Se on numero 808, in the place to be, soita mulle. MC Rudo, niin mä soitan sulle, soitellaan. Ollaan puhelin hippaa, älä skippaa, kun MC Rudo strippaa. In the place to be. Rudi ei. Rudi ei. Nyt on ihan player. Nyt on player shit. Player fly. Player shit. Yeah. Rudi ei tiedä mitä se välillä tekee. Musta tuntuu, että Särre lähti äkkiä menee. Mut ei se mennyt niin. Kaikki taunotkin tietää, että kirjoittaa pelkkiä propseja Southboxiin. Koska me muuten tullaan linjoja pitki. Ollaan niitä jätkiä, että ninjoja itki. Iso liuta. Ja ne heitti savupommii, joten pystyy ottaa vaikka avuks Tommi. Stö, stylit, no ei tietenkään maili, ei oo vihreä, ei oo hirveä, ei oo pilveä, niin kuin Juise sanoo. Koitin sen riimin blokata, mut en keksinyt mitään muutakaan kato. Eli älä ota tästä vaikutteita, niin kuin korva, meikä sorvaa dorka. Sulla on läntti päässä kuin korpa, sovi, hommat hoituu, koko hovi. Navetan polttajat, tuli vaan kolkkaamaan. Tää pystyy menee ristiin kuin Kolkata. Eli niin kuin meikän sanat ja tikkua ristiin, sano roomalainen, siinä oli aika pahat. Vitsi kun ei pysty enää seuraa, mut ei se mitään, mulla on täällä seuraa. Teuraat, tulee jono niin kuin lampaat. Ja tää on niin kova kakkaa, että sulaa hampaat. Oh, wow. Todellakin. Ja voin kertoa, että sä et tiedä meidän agendaa tolvanat, koska mestoilla on navetan polttajat. Oh.
Se on iso tuplariini, hirvi, härkä, hevonen sekä peto. Myöskin siis hylje, älä sylje mun naamaa, koska siinä on pressikortti. Se on myöskin mun freshikortti, in the fleshikortti. Pihal odottaa mun pressi-essikortti, eli eskortti. Auto, johon ei oo korttia. Freaky Friday, avataan korttia suoraan kertsin päälle. Revitään tätä juttua, revitään pari riimi viikon sivu irti. Äläkä koita tarjoa mulle limunilkki. Mä haluun juua sitä, mä haluun syyä sitä. Enkä mä haluun antaa sulle, haluun myyä mitä. Ei oo ees myytävää, sä tuut jotain pyytämään. Mä en tuu sua syyttämään, mä en tuu vaan ryystämään. Vaan mä tuun tänään bailaa suoraan tavasti alle. Mä tuun sinne, yeah. Äläkä kato mun housuje alle, mitä siellä on. Koska se on varattu live varten. Check it out, yo, kube, sä mua tarvit. Hei, kiitos tästä mahdollisuudesta saada vieraille teille ohjelmaa. Sun mietis mennä töihin, luuletteko, että se on ok? Ei se mun mielestä ole, kun tää ees vielä lähtenyt. Sulla on vielä 45 minuuttia. Onks Cypheri vielä käynyt? Cypheri on 45 minuuttia. Kyllä mä laitan hiphopin töille edelleen. Kyllä hiphop menee muista aina. Ja sä oot ehkä silleen, että ketä tuolla Alepas oottavat. Ja mulla on sulle uutisia, se on se navetan polttaja. Niin kuumaa paskaa mitä sylkeet. Suusta ees tipahtaa just rekkamiehen pastilli. Kuuman grilli. Ja nyt rillataan. Nyt saunotaan. Ei mitään taukoja. MC Rudolf laittaa TC ja nauloja seiniin. Mä laitan sulle mun 95 teesiä. Aina pitää olla freesi. Äläkä ikinä laita mun hampurilaiseen majoneesiin. Siinä on teesi kakkonen, mikä on teesi kolmonen. Mä en oo vielä tehnyt sitä, mut sä et oo vielä tehnyt mitään. Joten mä oon sua kuitenkin edellä. Mä oon sua edellä, oltiin sit maassa, ilmassa tai vedessä. In the place to be. Mä uin niin kuin maisin joku strutsi. En ollenkaan. MC Rudolf vetää esiin utsiin ja aletaan polttamaan. Me poltetaan sun navetat, ne palaa alas. MC Rudolf, naiset on halamas mua panamas. In the place to be, tai olin mä sit Pariisis, olin mä sit vaikka New Yorkissa. MC Rudolf, in the place to be, ei polta norttia, ei oo dullaa. MC Rudolf, en oo mikään leipuri, mut mielellään leivon pullaa. In the place to be, ja pari päälle pari rusinaa. Räppäreit on tusia, mut ne on kaikki ihan kusista. Mut me ollaan sitä aitoa maitoa, MC Rudolf. Kartano on niinku haiko, in the place to be, eikä keksi mitään, mut MC Rudolf haluu tän saifan kuitenkin aika seksin pitää. Todellakin, koska seksi myy, MC Rudolf ja taksi tuo, MC Rudolf ja vitsi... Flaksi juo. Ja yeah, pizza raksi suo. Mä oon täyteen. Vaihdaks mä biitin? En tiedä. Johonkin on kuitenkin piersi. Räpättävä. Noniin. Jotakin räppäri on aina vähän näpättävä. Vähän niinku Chappa, Forward Squad. Meikä on Power Forward ja aina talk, mä oon talk. Niinku Bone eli luupää. Tulin tänne räppää ja muut näkee meidät on ikkunan kautta niinku akvaario. Ne tietää, että talki on Motag, elikkä lisää tugeja kehiin. No ei niitä löydy, joten jogurtit vaan esiin. Eli siis jotain pientä hapanta pöytää. Tykkään vaan sitä nakata köyhää päin. Seteleitä niinku chiikki. On uniikki ja aika friikki. Vähän niinku too short. Joten hoituu, ota puukot. Ja viestä itelles uusi kaveri, puuukko. Joten nyt tuu lukko. Tulee lukko. Kule lukko, mene aivoista pois. Hommat hoituu ja vaimoista sois. Löytyvä jotakin hyvää karmaa. Löytyy harvaa, joka kerta jyvää varmaa. Eli siis taskusta mitä lie, jopa lokki tiputtaa sitä mitä kaikkee itä vie. Hommat hoituu, miten se on tekno, meikä on rap. Come on, sie et oo. Oo. Edelleen Motag. Sori, mä oon palloilija. Palloilija. Mä oon palloilija. Meni sinne sotaan ja toi muutaman kallohimaa. Jengi sanoi, että eihän toi mikään keräilyne esine. No ei todellakaan. Mut se on silti mun esillä, jes. Mä laitan sen mun takan päälle. MC Rudolf, välillä mä heitän sen kallon mun akan päälle. Sanoit, meet takas sinne kyökkiin, hyökkiin. Ja sit se vaan, kyllä herra asfaltisoturi nyökkii. Mä oon silleen, että no niin, totta Mooses. MC Rudolf, Miki sanoo, aika hoosee. Jengi sanoo, että Rudolf, miksi sä vähän lässähdit? MC Rudolf, mä varmaan luin väärin sen kässärin. Mä luulin, että mun oli aika vaihtaa mun rooli pehmoksi. Mä tuun tänne näin, check it out, sekoiliin. Ja mä katson, mitä Joda Rock menee nyt tonne Shoutboxiin lukemaan. MC Rudolf into place to be, nää riimit pukee taas. Tää riimi on niinku sellainen pikkulapsi, mä laitan sille mitä vaatteet päälle mä haluun. MC Rudolf into place to be valuu. Paskaa riimi, mä pystyn keskittyy. Into place to be, särän mikki, koska seksi myy. Oots valmis tiputtaa? Jos mä droppaan mikin, niin poimit sä sen. Kyllä. Omin voimin sä sen. Otat haltuun.
Ota se haltuun, sun vuoro. Kyllä, mun vuoro, kiitos. Mä otan se haltuun, koska mä oon sun kaveri. Silloin huutaa mun Suomi hiphoporja kaleeri. Ja kaikki huutaa, että oikeesti pitäkää tää homma liikkeessä. Pysykää siellä, älkää pitäkö sitä vaan viihteenä. Pitäkää se UG:nä, viekää se takas juurille. Todellakin, sä oot sinä eikä kukaan muun dille. Niin ne sanoo, että pysy aina vahvana ja pysy mikissä. Siksi meininki on aina pukukopissa hikistä, kun äijät ottaa syndei pois. Äijät ottaa... Äijät ottaa syndei pois. Jee. Yeah. Joku halusi kysellä meikä elokuvaurasta. Luuletko, että Joensuussa voi ilman meikä elokuvia kuvata? Ei. No ei todellakaan. Ne tulee pyytää mut sinne, vaikka meikä vaan taustalla makaa. Saan silti siitä Oskarin. Ja Oskari kädessä saan bäkkärillä tietenkin poskarin. Oh. Eli pikkusavut. Hommat hoituu. Siinä ei auta vittu avut. Eli kaksi sanaa. Miten me jumastiin tuplariimiin, hommat hoituu, pistetään se kupla kiinni ja sitten se poksahtaa. Ja aamuyöstä meikä taas oksahtaa jonnekin perämetsiin. Aivan sama mitä herää ensin siis. Ne kysy siitä, miten olin leffassa nimeltä Kulman pojat. No mieti hetki, se on Suomen Boys in the Hood ja meikä on Ice Cube, joten hommat on all good. Eli kaikki hyvin. Joten hommat hoituu meikä maikkiin sylin vähän totuuksia. Ja siitä voit kirjoittaa ylös jotain ihan pikkusia osuuksia. Ripottelet ne omaa riimivihkoos, niin saattaa joku soittaa sitä sit joo. No ei, ehkä juu, en tiedä, kyllä, no enkä tuu. Sun levyllä ääntelee, tuu vaan tänne bassoon, suutani vääntelee. Kääntelee. Kääntelee, kaikki mikä irtoo, eli about kaikki, joka kerta meikä lähtee... Hilloo. Tekemään kanikonttoriin, piritorille hommat hoituu, moni ponttoni kelluu, hello, hommat hello. Hoituu, ei tee muuta, miten tää pätkii näin pahasti, vien silti sun rahasi, tyyli on edelleen vapaa, edelleen tulee mun kartanon takaa, joskus mun hito vartalo prakaa, mutta ei tänään, sit painun makaa. Sama biitti vielä vai? Anna palaa niin vaan. Hyvä. Mun pitäis mennä yhteen palaveriin kyllä tossa noin. Tää on ylitaake kaliberi palaveri. Mä jätä se väliin. Kenen kanssa se on? No se on tuolla. Pitäis varmaan tuon Kirmon kanssa vähän jutella. Kirmo, pyydä Kirmo tänne juttelee. Niin se vois tulla periaatteessa tähän mikkiin. Joo, joo. Kirmo juttelee ja se voi lähteä himaan tuttei tekemään tai jotain näpertää pientä semmoista käsityötä. MC Rudolf, jos tähän väliin voisi jos siihen räpin lyödä. Mä tiedän Sarri, että sä olit tulossa mikkiin, mutta se pitää ottaa vaan. MC Rudolf, mä edustan sitä Ottavaa, eli on senaattori. Lyrikaalinen syntetisaattori, terminaattori, ebonaattori, sulava operaattori, niin kuin itse Sade, hei. MC Rudolf, älä ole kade, hei. Sustakin voi tulla tämmönen, kun sä kasvat isoksi. MC Rudolf, in the place to be, paskaa mun limooni. Mun limusiinis mä teen just mitä huvittaa. Saatan itsestäni sarjakuvan kuvittaa. Siihen tulee tasan 3 kuvaa. Jokaiselle räpin Suomen mesta Ruudelle, koska mä teen sen uudelleen. Eli haen sen pois. Odotetaan ne löysät irti. Miten sä puututaan ne syndit pois? MC Rudolf, tosta läpästä varmaan heittää 10 pois. In the place to be, check it out. Lähet 10 pois. Ei kun tuu mikkiin, nyt sun on aika ottaa haltuun. MC Rudolf, tähän mikkiin kohta maatuu. Joo, ei pidä hei maatuu, koska muuten silloin tippuu aivan jotain liian syvänen ja hyvänen tätä mikkiä, niin kuin se olisi joku mun kaveri. Mutta ei mulla ole kaveri, jota mä hyvänen, se oli vaan palaveri, ei kun mikä haaveri, manageri, kalaveri, talabedi, annamedi, talabedi, falafeli, todotaki. Niitä sanat on tosi monta, niitä sanat on niin monta, että voitte katsoa, kun mä donkaan niin korkealle vähän niin kuin mustat. Sekin oot, kun mä tuun tänne, niin sä tunnet sun tuskat, koska sä et pysy perässä, sä et ole valmis alkaa heräämään, sä et ole valmis siihen, kun nää riimit sun feissille levättää. Se on ihan selkeä, kun nää jätkät iskee mikkiin. Et silloin todellakin jotkut valkaa bissee litkii ihan liian aikasi. Teidän pitää laittaa korkki kiinni. Todellakin, koska meininki ei ole yhtä fiini. Olit missä tahansa, puoli valtakuntaa hallussa. Ei se mitään, jengi haisee ihan jallulta. Hönkii täällä, check it out. Se on ratajake. Todellakin ratajake tuli tänne, se on se datamake. Panee koneet kuntoon, check it out, tunko. On mikille ratajake hoitaa. Tuu jake erikoishaastattelu vähäksi aikaa tähän näin. Kerro vähän, miten etkä aamu on lähtenyt käyntiin. Väsyneesti. Käy huikkaa, tuu takas sit. Joo, tuu takas pruittaa. Käy huikkaa, tuu sit takas pruittaa. Ehkä jengi sut vielä puolen tunnin päästä muistaa. Voi olla, että me ollaan viety kaikki feimi. MC Rudolf oli ihan crazy since I was teini. Eli siitä lähtien, kun oli teini, siitä lähtien. MC Rudolf, in the place to be. Sätki, yes. Kuolla tuskissaan. Jengi kuvaa mua puskissaan. Osoittelee mua jollain utsillaan.
Mutta MC Rudolf, se kestää vaikka jotain luoteja. Ja se ei osaa lukea yhtään mitään nuotteja. Mutta eipä estänyt olemasta mikään muusikko. Kiitos Grandmaster Flashille räpistä. Mäkin sain ammatin. Se todellakin kannatti. Into place to be, rimit oikein mitä vammaisia. Ei siihen, että mitään vammaisuudessa olisi yhtään mitään vikaa. MC Rudolf kurvaa sun pihaa ja telottaa sun sikaa. Todellakin, mä vien sun pekonit. Into place to be, tehosit. Kun mä esitän kehoni, niin kuin sanoi jo Magic Mike. MC Rudolf, räppi hype, todellakin. Ja silloin säkki taitti, eli pussit todella tiukassa. MC Rudolf, alkaa olla riimit vähän niukassa. Laitetaanko jotain liukasta? Laitetaanko biisi väliin? Vai tuut sä heittää jotain riimiä tähän hätiin? Onks Jodarock messissä? Onks Jodarock koomassa? Haluut sä skoolata? Ollaan ihan oolalaa. Joo, voitais me vaikka vähän sen kilistää. Kamera kuvaa silleen, ettei mun pili nää. Koska täällä ollaan todellakin alasti, hommat hoituu silti, niin kuin valaatkin. Pysyy pinnalla, pysyy millä tahansa hinnalla mukana. Ja ei oo sen rinnalla ketään kilpajuoksia, ei ees Usain Bolttii. Hommat hoituu silti, kolttii, pitää vyöllä, pitää syödä. Vaikka heräis nälkäsenä yöllä, uh-huh. Jep, niin se fakta tulee onki. Kivisakset, atomi, pommi. Pau, sit se räjähtää ja sitten kaikki tuhoutuu. Ei enää tätä nää, mitään maailmoja, kaikki sortuu. Meikä päätyy Maikin kans korsuun. Entä tää? Tää on ihan tässä saattaa tulla joku kertsi. Kerro miten hyvät tuntuu olla Jodarokki. Damn, it feels good to be a gangster. Tossa on ehkä toi vokaali koko ajan. Sotki mut koko. Ghetto boy. Pasmat sekasi. Pasmat. Okei, sovitaan, yeah, ettei jäädä nyt tuplariimiloukkuun. Joo, mulla meni pasmat sekasin. Hiustyyliks meikä nasman tekasin. Minkä? Ja taas mentiin tuplariimiloukkuun. Se on siis Nasma-team, Suomi iskelmä nousuu. Kovaa meininkiä, hommat hoituu. Joda, Helsinki, heipä hei, Tampere, Turku. Missä muualla tää kuuluu? Oulussa, surku. Ei oo se, Oulussa sataa jo lunta. Mut ei se mitään. Tää ei oo kato unta, tää on asfalttisoturi ja helikopterimies. Jep, tiedät miten se rockseri vie, Jodarockeri, eli rock'n'roll. Kaks sormea pystyssä, jo se on. Ja koittaa päästä siitä loukusta. Tää on niin dope, et kuulijat on koukussa. Ja sit kun tää loppuu, tulee nitku, tulee itku, tulee kitku, tulee sitku, tulee. Eli silloin kun huvittaa. Nää on niitä räppejä, mitä meikä keksii unissaan jumittaa. Paikalle ei lähe pois, kulumallakaan, tsulu, bamlaa vaan. Kaiken näköisiä ihmekieliä. Hommat hoituu silti, suu pielissä hymyjä. Täällä studiossa lymyillään. Eikä mennä pois, tullaan pysymään. Sanoin sen eri tavalla toisen kerran. Kaikki tietää moisen herran. Miten se menee, mikä riimi käytetään. Täällä on lokki, mutta oikeeta lokkia ei täytetä. Tää ei oo mitään näytelmää, tää on oikeeta. Seuraa tätä ihan soikeena. En oo poikkeava, no oonpa. En oo normaali, meikä on koopa. Eli kingi, niinku Super Mario. Jep, mulla upee varjo. Varjo, parion, täällä varjo. Radion. Mitä lie, stadion. On pariton, niinku jätkä. Siis se pelikortti. Jep, eli Mortti, Vertti. Ja sit se kolmas hiiri. Tupraliimiloukku. Sitten siihen kiinni. Älä koita mitään sotkee. Edelleen niin kuuma, ettei voi ees koskee. Hei! Yes. Yes. Intia meininkiä ja hei! Hei! Tää on aika napatanssi. Mä en tiedä, mutta tää lähtee jotenkin ihan sekaisin. Mä muistelen itseasiassa. Mä oon siis aikaisemminkin. Myönnän, että olin tätä kuunnellut tätä biittiä. Blazeaa se, blazeaa se. En mä pysty blazeaa, kun tää lähtee ihan semmoset tosi jotenkin ihme, niinku semmoset, tulee semmoset viulut. Vedetään jotain kakkosia tai nelosia. Pystyt sä niinku tähän? Jee. Okay. Totta kai. Mä haluaisin tehdä, että tää mulle tosi epämiellyttävä retki on. Ja mukana tietenkin pasunan soittaa sekä viulusektio. Mutta tää ei oo mikään lyrikaaninen lobotomia. MC Rudolf joutuu mikrofonin välillä omimaan. Joo, kaikki mammari tusa, tää on kammari musa. Oh. Eli perinteistä folkkii, pomppii, joka konttiin pistää basson. Koko radion, homma toituu silti Rudolf in the stadion.
Sä latasit ihan täys laidallisen. Ja sä et ikin löydä Rudolfi paidallisen. Yleensä se on pois täysin revitty. Ja tää biti on super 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 heavy nyt. Jep, sano siihen, että enkä. Rudi repi paidan ja meikä repi kengän. Eli vähän kovempaa, kovempaa kuin nahka. Randy MC, mulla on siinä tatska. Ei tuu riimi, kumpaa mulla riimi? Vihotois, jos se paidaa revittämään, nämä reivin iho pois. Niinku siinä ois tosi rumaa tatuointi. Rudolf in the place to be, nyt loppu spekulointi. Spekulointi, ja alkaa kaiken näköinen maturointi. Eli kypsyminen, hommat hoituu mitä katupoiki. Ei olla eikä olla sun illan rattona, henki pattona. Tät ei tarvi enempää vatvoa. Oh, me kypsytään niinku juusto. Jengi kuuli kumman laulun, ne luuli et se on Whitney Houston. Mut ei Whitney tullukaan vielä takasin. MC Rudolf lavalta heittää yleisöön jotain satasia. Jep, ja niitä sinne linkoo ihan. Te ette tiedä tätä, tää on Beethovenin 16 sinfoniaa. Taikka 14, en nyt suoraan muista. Hommat luistaa silti kunnes tieltä Lincolnin suistaa. Oo, mä yritin miettiä tupla riimiä, mutta en keksinytkään. MC Rudolf, älä ihmettele jos ei tuu tekstiin yhtään. Tai tuu tekstariin, mä oon edelleen mestari. Kerran mua sattu tosi pahasti, kun jäi väliin vetskarin. Jäi väliin vetskarin. Tuhos festarin, testasi, mestasi, kaikki, mestasi. Älä käytä kaikki, nyt sä käytit kaikki mun riimit. Mä en pysty, nyt mä en keksi enää mitään. Oh shit, nyt tää mun mielestä tää kuulostaa, tää kertoo sun lapsuudesta. Joo, kun meikä oli vielä lapsi, sanoin hei fatsi, mulla on paras tatsi. Isä sanoi niin onki, vakuuta maailma, niin me voidaan vakuuttaa tuo meidän kaalimaa. Eli saada siihen joku tulvan varalta joku vakuutus. Sanoin, että pakuun just nyt hyppään, pistetään siihen Jodarock teipit, pistetään soimaan Jodarock teipit. Yeah. Silloin elettiin vielä vahakiekkoaikaa, sit tuli kasetit, sitten painettiin mailaa. Ruvettiin joskus e-mailejäkin lähettää, se hommat lähti direileille, no ei vähempää, että se suistu suoraan radalta, kun maverikki juna hommat hoituu kaveriksi muna. Piirsin sille hymyn ja juttelin sen kaa niinku lentopallon kanssa Tom Hanks ja sitten vaan hengasi yksinään Joensuun ainut räppäri. Tuntui, että olin Joensuun ainut kova jätkäki. Oh. Jep, joten sitten kun tulin Helsinkiin, se oli irti se meininki. Yo. Off the hook. Irti koukusta, off the hook. Suoraan irti liha rekasta. Mid-rack. Okay. Se oli sun lapsuus, se on ihan ok. Mun lapsuus oli enemmän vähän semmonen, kun mä olin 2V, ne tatoi Obelix mun lantioon, koska mäkin tipuin semmoiseen voimajuomasammioon. Se oli sellainen radioaktiivinen. Sit lähtien faija tajus, että tää tulee olla liike tosi taktinen, koska mä pystyn kiertämään semmosia niinku, mitä nää on, kilpatappelurinkejä. Silloin kun mä olin 4 ja poliisit oli kintereillä, ja silti me voitettiin kaikki. Mä kerran taistelin 3 harmakarhua vastaan, ja niistä tuli ihan jauhelihaa. MC Rudolf, kauheet vihaa. Mä tuun tänne näin, check it out, enkä näitä soundeja vihaa. Vaikka tää biitti on vähän melankolinen, mä tipuin aiheesta jonkun 2 lauseen jälkeen, se täytyy olla ennätys. Enkä nyt yritä mennä siihen tuplariimin loukkuun. Jos ei tyy yhtään riimiä, niin sit mä rimmaan yhtään mitiä. MC Rudolf, eikä se kanna yhtään kiviä. Se on muutenkin niin raskas, että pysyy jalat maata vasten. Check it out, ota sakset ja leikkaa tää saifa poikki. MC Rudolf, mulla varmaan joku lörtsy vaippaan loikki. Taisi tulla joku myyrä sieltä kolostaan. MC Rudolf, eikä kukaan näitä freestyleja tuu jonottaa. Me ollaan täällä vaan ja me jäädään johonkin historiaan unholaan. MC Rudolf pudottaa, in the place to be ja tunnosta. Paisi tänä ilta tavasti alla, voit olla kattomas, kun siellä levitetään Kairi Koiralle punaisia mattoja. Ne on kudottu jostain chinchillasta tai jostain riikinkukosta. Riimit lukos, se on tukos. Laitetaanko uusi biitti? Yeah. Ei lähtenyt mitiin. Mut mä annan itselleni anteeksi. Annat sä mulle joida anteeksi? Saat anteeksi. Alkupuoli oli ihan hyvä. Niin, se 2 ekaa, mitä mä miettiin. Oh shit. Hip hop. Yeah. Nyt ollaan talossa. Radiossa äänessä.
uudessa valossa. Ja kun mä menin mun kaverille ja se sanoi, et syö kanaa, sanoin, että se näyttää palaneelta ja on saletin himo paha. Wow. Mutta kun on nälkäinen räppäri, läppäsin kaverille kämmentää ja hei, sanon, et pistä tosta perunamuusiin ja kastiketta lämpemään. Joten syötiin siitä ne safkat ja sitten lähdettiin rullaa. Hyppäsin mun väri TV-lisen autoon, se ei oo pakko pullaa, joten junnaa paikallaan. Edelleen aina taitavaa ja räppä joka kerta vaina jaksasti. Eli sitten kun delaa ja kun lopetan räppäämisen, lähen seinää telaa. Eli pistä väriä pintaa, homma toituu väkisi rintaa. Tatuoin jopa Lokion gingi ja homma toituu niinku motherfucking pingis. Menee ees taas ja menee suoraan, menee mihin vaan, aina joutuu nuoraan, tarttuu. Josta ottaa kiinni niinku köysi, homma toituu tästä, niin meikä uudet tyylit löysi. Se on asfaltti, soturi, jopa Lokki, Johan potkii. Mä yritin keksiä tosi kova aloitus, mä en keksinyt mitään. Koko tuo sun räppi mä yritin vaan miettiä, että miten mä aloittaisin tän, ja nyt mä en aloittanut. Numerot tai aakkoset on aina hyvä. Ka ja K ja ne, asfaltti, soturi edelleen. Ne. Mikissä ha ja bassoradio. Ja nyt aika kopista kavioo. Täällä on kaksi työhevosta. MC Rudolf himmas katto kansan reis Rambo nelosta. Oon nähnyt sen kolme kertaa. Itteeni aina Stallonen vertaa. Nyt mä oon. Tuli mikkiin eikä toimi. Mut MC Rudolf joidaan rockil pari rimi poimi. Ja silloin homma lähtee kulkee taas. Älä bassoradio meitsin takia ala sulkemaan. Mä lupan, että tää loppuu kahden toista. MC Rudolf check it out. Saamat rimit poistan. Ei kun toistan. Eikä toimi. In the place to be, tai regulointi. Niku Nate Dogi tai Warren G. Joskus tulee Warren kaa, mut edelleen ei haittaa. Vaikka housun tulis joku lörtsy tai pannu kakkuu, sua saattaa hannu sattuu. Mä laitan sut mun pannu paistuu, MC Rudolf ja hyvälle maistuu. Niin kun söisin korva vaikkuu, ens perjantai saatan ota saikkuu. Mut älä kerro sapas Nikille, koska muuten se tulis takas mikille. Ja sitä ei haluta, anna sen hiero diili. Niin kuin Sassa Remling, kova kuin tiili. Jos sulla on housuis viili, parempi pitää vaan sun koulusta kiinni. Räppääminen ei oo yhtään kaikille. Se ei oo naisille, eikä suomen ruotsalaisille. Papa Betala, MC Rudolf, ihan vasten sun naamaa. Mitä sä aio silloin tehdä, kun MC Rudolf lypsää sun lehmä? In the place to be. Oh. En tiedä, onks toi tulos toi yks gangsteri enää. Se tais just mennä vessaan. Se varmaan meni pikat. Joo, se veti jostain sukista tai riimipapereet siellä ryttysi. Kato Herkules. Oho. Herkules, perkule. Tärkänen Herkules. DJ:den Mercedes, Pentsi, perseelle lensi, MC. Hei, Särre, mihin sä lensit? Tuu takas, senkin kana. MC Rudolf, mä manaan. Tiputan viimeistä sanaa. Se lähti nyt hissiin, hieros se omaa tissiin. Kuuntelee kissiin. Aikamoinen suomiräpin sissi. Otti kermat pois, sit se lähti liitelee. Kyllä se tuo lähtee, kiitelee. Poispäin Särre poistui, meni kerroksen alemmaksi. Ei se mitään. Tää meistä muuttui just navetaksi. Ja meistä on tietenkin navetan polttajat. Ne on ne pahrimmat pyromaanit, psykopaatit. MC Rudolf, sillä on aika psykoklaani. In the place to be. Biitti vaan nostaa tasoa. Mä tuun tänne näin. Aion postaa haloo. Ja voi olla, että mä päästän ton Joda Rockin mikkiin kohta. Mut sitä ennen tiputan Suomi Rapin Dennis Rodman. In the place to be. Mut ei oo kuitenkaan värjätty letti. Mä tuun tänne näin. Ja en mä nyt pärjää setis. Ei se mitään haittaa, ollaan vedetty ainakin jo tunti putkeen. MC Rudolf, voi sanoa kundit, että on sukseen. Navetat on poltettu, kaikki kylät on ryöstetty, työstetty. Check it out, työt tehty. Eli voi lähteä himaan, hierovaan partaansa. Mä oon valtava. Mitä sä osoittelet? Mitä sä haluut? Spiitti loppuu. Haluutko se uusi? Eikö se koko ajan päivittää sitä? Sori. No, ihan hyvä hämäys. Ei mulla ollut mitään riimiä. Anna vaan, onko tää huono biitti vai haluatko toisen? Joo. Navetat on poltettu. Ja kohta planeetat on poltettu. Navetat on poltettu. Kohta navetat on myös planeetat. Jotakin panettaa. Ei. Homma toituu silti.
riimeihin pikkunen seis. Viedään sun navetat pois niinku tornado. Jopolokki ei oo kenenkään puolella niinku Hordak oo. Eli siis Hordak ei oo niinku käärmemies. Masters of the Universe. Yeah. Jää se bitch jälkeen. Masters of the Universe. Homma toituu, mulla on uni persees. Mä olin sanomassa, että kuitenkin vielä tuliverse. Tuliverse, eli liekitän. Homma toituu, silti mies sitä toistelen niinku Tampereella Wingsejä, niinku LA:ssa Kingsejä. Onko se joukkue siellä enää edes, en tiedä. Jotenka mitä lie ken siellä kuuntelee. Tullaan tänne tunteilee, murheilee ja sitten päädytään jonnekin urheilee, koska siitä nousee jotain aivokemiaa raivolla joka kerta. Sitten hemmii vaan, eli siis ruotsiksi koti, a.k.a. hima. Kato kaveri, se on Aili Brothersi. MC Rudolf ei kuitenkaan tehnyt mitään coveria. Into place to be, mä en oo tappelija, vaan loveri. Eli siis rakastaja, mä voin mun rakkauden pakastaa ja mä lähetän sen sulle. Mä laitan sen mehukattiin, MC Rudolf, pistää setin katki. Jos mä jään pakkiin, mä joudun vaan saksiin mun kielen, ettei tuu mitään puhuttua, ei tuu mitään tunnustettua. Mä tuun tänne näin, into place to be, kannan mun ketjuun, himo chaini, siihen meni koko mun omaisuus. Jos riimi ei mitään kovaa tuu, niin ainakin on tullut tähän asti, ei haittaa yhtään, ei hävetä. Sä tuut Rudolfi tänään tavasti ja ehkä jopa näkemään, toivottavasti et joudu häpeämään. Toivottavasti et joudu laittaa päätä piiloon, MC Rudolf ohjus siilo, ja nyt tulee ihan himo rakettiin. Check it out, kuuhun niinku spagettiin. Eiku miten se meni, mun nuggetit, bon appetit. Nyt täs herkku kielelle, eiku miten se sanotaan, vesi kielelle. Check it out, jokaiselle miehelle, jokaiselle naiselle, jokaiselle ulkomaalaiselle, kotimaiselle, perussuomalaiselle, kokoomulaiselle ja vasemmistolle. MC Rudolf, check it out, mä pääsen mun asein listoille, eli mun haulikoilla. Näitä haulikoita ei pysty laittaa roikkuun mihinkään naulakoihin ja ei ne oo missään naulakoissa. Me taklataan jengiä Suomi Rapin kaukaloissa. Jengi joutuu halvaantuu aina jotain fightia, kun me mennään maikkiin. Liian hypeiin, liian mut mailia faksiin, missä ollaan silleen please Rudolf, ota taksi, lähde himaa vähän keräilee. Ei todellakaan, vasta heräilee. Nyt the place to be, lähetetään terveiset kummis edelle. Al Pacino ja Robert De Niro, kiitos. Check it out, himo hiilos, kirmo tuli taas jotain kurkkimaa, urkkimaa. Me lähdetään se kohta sinne Turkkiin taas. Lähde sinne jotain alanajalle, vähän jotain playaa. MC Rudolf heittää himoleijaa. Jengi vähän siihen supertuu, kaasu kammio. MC Rudolf heiluu lantio niinku täällä olisi 36 kammio. Eli Wu-Tangi, himobangi, in the place to be. MC Rudolf muuttuu pikkupojaksi niinku Tom Hanksi siinä leffassa. Mikä se oli se leffan nimi? Kasareilta. Sä et pääse pakoon näitä basareilta. Check it out. Mä otan ehkä joku päivä vielä asaleiman. Sit kun ollaan avaimekaan niin taittiin, että mä otan sen omaa tatuointiin. Check it out, jos sä haluut nähdä naku poikii, tuu kattoo Basso Studio, sä tiedät tän kuvio. Siellä miss Jodan Rock ja Rudio, in the place to be, tää pelkkää huvio. Ei mitään bisnestä, ihan pelkkää iskelmää. Kun me sisään isketään, niin silloin jo itkettää. Mitä sä sanot siellä, aika loppuu. Check yeah. It out, laita jotain sotkua, mä laitan sulle biitin alkuun, ettei varmaan jää. Jodan Rock sanoo kaikille vielä heipä hei. Jos siellä oli joku potti, meikä vei. Meikä vei. Tai se ei ole Gatorade. Tää droppaa pelkkä science, hei. Tää ei oo mikään YMCA, vaan kahden miehen viritys. Kuka ei oo raksamies, kuka ei oo pillitys. Aloittanut vielä. Vielä kaikille terveiset. Älä oo mikään perveille. Älä, en tiedä. Outoja sanoja. Joka kerta silti noutoja kanoista. Ottaa haltuun kaikki hiton chickenit. Jopo lokki, tiputtaa räpät. Aina liven sit. Erikoisia Helsinki lyhennyksiä, että saa sanat riimaa väkisin ja näkisin, että tätä lie, mitä lie. Okei, tuo kamera alkaa nyt piinata seuraavana. Straight out of Kiinasta, se on Mega Herkules. Hermanni, tieksää, homma toituu, paras muistaa. Vielä tää, se on Asfaltti Soturi ja Yoda Rock. Ja kaikki kirjoita tietää. Tonne shoutboxiin, kovaa Kovaa oo. Kiitos Yoda Rock. Kiitos Rudolf. Ohjelman loppuminen on nyt se kohta loppu. Ja siellä alkaa, silloin kun kuulet tämän äänen, kun kalakukkapilli laulaa, siellä ujeltaa ja naiset kujertaa, aina vaan lujempaa.